liian kauas kurkotti. Kun laiva aallon huipulta keinahti, mies horjahti ja putosi. Ja vesi aivoin 10 asteinen, miehen pian komentaa. Mut onneks laivan matruusi huomaatää, mies kun mereen putoaa ja huutaa. Koneet seis, mies yli laidan, pelastusrengas heittäkää. Nopeasti nyt ei kauan oo aikaa, hänet aallot pian hukuttaa. Ja kaikki tiukasti merta nyt tuijottaa, sattuisko miestä näkymään? Niin joku sitten huomaakin miehen tää, ja sormellansa osoittaa ja huutaa. Tuolla hän on, mies yli laidan, pelastusrengas heittäkää. Nopeasti nyt ei kauan oo aikaa, hänet aallot pian hukuttaa. Pelastusrengas heitetään, ohjeita miehelle huudetaan. Ota pelastusrenkaasta kiinni vaan, pesut ylös vedetään. Ylös vedetään. Mut mitä miestä hän vastaakaan? Merestä huuto tää. Kyllä yksinkin täällä pärjätään. Mä pystyn vielä hengittämään. Kyllä hyvin kellutaan. Ei kukaan kannella uskonut silmiä. Mies taitavasti sukeltaa. On tätä matruusin vaikea ymmärtää. Hän ymmällänsä ärähtää.